Morjesta katsojat vaan, ja tänään pidetään hauskaa. Puhutaan yhdestä mun suosikkipuheenaiheesta, mistä mä en juuri kauheasti tällä kanavalla ole puhunut, eli Disneyn animaatiot. Aloitetaan sieltä alusta heti Mikki Hiirestä, Akuankasta, mitä kaikkea tuli fantasia, ja sitten tuli 90-luvulla ne kaikki rakkaimmat klassikot, ai Leijona kuningas ja Aladdin ja mitä kaikkea, puhumattakaan sitten tietenkään Pixar-animaatiosta, eli tänään... Mikä täällä haisee? Mikä helvetti täällä haisee? Onko se... Ei. Paskasaavi on palannut. Mitä kaikkea mitä... Terminator Genesis. Ai, Terminator Genesis. Vai pitäisikö sanota Terminator Genitalsys? Joo, tämähän on elokuva vuodelta 2015 ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Alan Taylor. Jos et ole ikinä kuullutkaan tästä äijästä, niin älä huoli, et ole syntynyt missään tynnyrissä, etkä asunut siellä. Nimittäin tää äijä on ehkä pääasiassa tehnyt Game of Thronesia ja TV-sarjoja, ja oli sillä kyllä yksi toimintaelokuvakin, mä luntaan tästä, se oli toi Thor Dark World sitten, oli tätä ennen tehty 2013 vuonna sitten, mutta ei mikään kauhean nimekäs ohjaaja, ilmeisesti tämä Terminator Genesis oli niin hyvä elokuva, että se sitten lopulta ehkä vähän niin kuin katkaisi sitten ainakin ison kankaan osalta tämän kyseisen elokuvan tekijän uran sitten, joo. Lisäksi tässä näyttelee sitten tietysti Arnold Schwarzenegger, joka oli sitten lopettanut kuvernöörihommat muistaakseni pikkusen tätä ennen sitten, ja olihan se sitten vähän terveysongelmista kärsinyt siellä sydänleikkausta ja mitä kaikkea. Ja Arska oli tässä vaiheessa uraansa kyllä sillä, että hän haluaa nyt uudelleen elvyyttää tämän erittäin mainekkaan filmiuransa sitten, ja tuliko se, mikä se oli se yksi elokuva, se mikä tuli se Last Stand, ja sitten tuli Escape Plan ja Sabotage ja Expendables 3 sitä ennen. Mutta siis nämä oli vähän, no Last Standia lukuun ottamatta, nämä on vähän tämmöisiä pienempiä rooleja sitten, mutta niin kun, sitten tossa ja Terminator Genesis oli se iso elokuva sit, mitä Arska lähti tekemään sitten, ja tämän budjetti oli massiiviset $155 miljoonaa, ja mainostukseen meni sitten about arvioiden mukaan toinen satku sitten, $1 puhutaan sitten. Ja lisäksi tässä näyttelee semmonen legendaarinen äijä kuin Jay Courtney, joka näyttelee Kyle Reesea tässä. Ja mä en niinku tajua, että mitä vittua Jay Courtney, niinku siis minkälainen... Mikä ihme Jay Courtney buumi oli tässä 2010-luvun puolivälissä, että se oli siellä Die Hard 5 ja sitten parissa muussa action-hommassa. Se tuntuu, että tämä äijä oli joka puolella. Ja tässäkin elokuvassa se on. Ja... Okei, vittu, tästä varmasti puhutaan kyllä kohta. Ja Melinda Clarke sitten epäilemättä on tullut sitten tähän rooliin sitten tämän Alan Taylorin mukana sitten Game of Thronesista. Mä en tiedä mitään muuta, missä Melinda Clarke olisin nähnyt kuin tässä ja sitten Game of Thronesista. Sinähän se näytteli sitä lohikäärmeitteen sitä kuningatarta, sitä varsin nätti tyttö siinä Game of Thronesissa ja tässä kanssa, niin siinä, mutta niin kuin se on ainoa, mistä mä tiedän sen. Lisäksi tässä nähdään Jason Clarke, ei ole sukua muuten tarkasti, eli Emilia Clarke on englantilainen ja sitten toi Jason Clarke on australialainen. Mä en tiedä, mikä siinä on, että jostain syystä Jason Clarke, mä en ikinä oikein tykännyt siitä. Joku siinä niin kuin ärsyttää sen naamavärkissä. Mä en oikein tarkalleen edes osaa niin kuin pistää sitä. Tai oikeastaan se on ehkä semmoinen äijä, mikä on aina paskoissa filmeissä, saatana. Tämä ei ole kyllä kauheasti poikkeus. On se muutamassa hyvässäkin kyllä, mutta niin kuin, tämä ei ole kyllä yksi niistä, niin kuin, jos perinteisin mittakaavoin puhutaan. Mutta, niin. Lisäksi J.K. Simmons nähdään tässä, joka on siis mulle aina Schillingeri tuosta Ots Kylmärinki-sarjasta. Ja olihan se siinä hyvässä rummutteluelokuvassa se Whiplash, niin siinä on sikakova kyllä. Ja ihan sikamonessa muussakin leffassa. Että semmoinen tosi hyvä niin kuin pienien roolien näyttelijä. Se on aina mukava nähdä J.K. Simmons siitä. Mutta niin kuin, mistä
Missä tämä elokuva nyt kertoo sitten? No siis tämä on periaatteessa remake Terminator 1, eli se alkaa tulevaisuudessa. On hirveä tulevaisuuden sota käynnissä siellä vanha kunnon John Connori niin kuin taistelee vastarintaliikkeen kanssa sitten näitä koneita vastaan ja ne on juuri saavuttamassa voiton ja siinä sitten heitetään parit henkevät läpät sitten ton John Connorin ja sitten Kyle Reesen välillä siinä, kun toi sanoo, että se oli jotain niin kuin ihan hevon paska, että minä tiesin, että sinä olet se ja tämmöisen, olet paras ystäväni tällaisen. Heti siitä tietää, että jaha, no niin, nyt mennään tähän suuntaan sitten kyllä joo. Mutta pointti on siinä, että ne voittaa Skynetin, kuten tarina kertoo ensimmäisestä Terminatorista, ja sitten valtaa sen, missä on tämä tämmöinen Time Displacement Unit, semmoinen laitos. Ne valtaa sen ja sitten huomaat, että ei jumaan kautta, siellä on muuten termari mennyt jo siitä aikaportista läpi. No siitä sitten, koska John Connori tietää, mitä on tuleman pitää, niin sitten se valitsee Kyle Reesen suorittamaan tehtävää jo. Ja hänen tarkoituksena on mennä menneisyyteen 84 vuoteen ja sitten tavata John Connorin äiti Sarah Connor ja sitten alkaa vähän sekstailemaan sen kanssa ja saada sitten John Connori sitä sitten tuloksena sitten. Se on niinku name of the game. Kaikki hyvin. Mutta sitten miten John Connor lentää sakeli aikaportaalin läpi sitten ja se siirtyy sinne 84 vuoteen ja sanotaan, että niinku tyhmää dialogia lukuun ottamatta. Tässä vaiheessa tämä on niinku ihan mielenkiintoinen niinku twisti siis se, että niinku, okei, se oli tämän niinku tulevaisuuden näkökulmasta kerrotaan se. Mutta sitten se siirtyy sen 84 vuoteen ja herranjestas, mikä sieltä tulee? No T-1000 tulee sitä vastaan sinne sakelin tavarataloon, mitä se jahtaa niin kuin poliisin muodossa. T-1000, siis niin mitä vittua täällä tapahtuu? Mitä helvettiä tässä ulottuvuudessa tapahtuu? No eipä siinä sitten Kyle Reese on ihan monttu auki, että mitä vittua, että niinku, se ei ole ikinä nähnyt T-1000, niinku, koska ne on ilmeisesti ollut siihen tulevaisuuden aikaan vielä prototyyppejä sitten, tai ne ei ollut niin sanotusti kenttäkäytössä vielä kauheasti, mutta ei sitten siinä aikaakaan sitten, kun auto kurvaa siihen ja sitten sieltä tulee juman kautta Melinda Clarke haulikon kanssa ja ampuu sitä ja sanoo, että T-tonnia siis ja sanoo, että come with me if you want to live. What a twist. Mutta sitä ennen me ollaan nähty niinku uudelleen näytelty kohtaus siitä kohtauksesta, kun Terminator saapuu vuoteen 84, että siellä ne 3 punkkaria siellä pellelee sen kaukoputken kanssa tällä ja sitten sieltä tulee Arska. CG:llä nuorennettu Arska tulee sitten, give them to me, you clothes now, give them to me, yeah. No sitten fuck you asshole, ne sanoo silleen ja paino vittuun ja sitten tulee tappelu. Mutta sitten siinä on taas toinenkin twisti, sieltä tulee toinen. Sieltä tulee vanha Arnoldi, sieltä I've been waiting for you. Ja sitten se ampuu sitä haulikolla ja tulee hirveä tappelu. Eli tämä CGI nuorennettu Arska, millä ei vaatteita ja sitten nahkatakkiin pukeutunut cool vanha Arnoldi ottaa hättyä siinä. Mutta sitten se käykin niin, että siis vanha Arnold olisi heti ottamassa turpaan siitä. Mutta onneksi Sarah Connor on siellä ampujan ominaisuudessa ja ampuu sillä korkeakaliberisellä kiväärillä suoraan sydämeen tätä Terminaattoria. Se sitä menee virrat pois tällä. Minkä takia sen piti sen Terminaattorin edes mennä sinne? Eikö ne olisi voinut vaan sieltä kaukaa ampua se niin kuin sillä kiväärillä? Että niin kuin suottautti damagea tolle Terminaattorille. No anyway, siis no pelastaa sen Kyle Reesen sieltä ja sitten menee sieltä jokin tehtaaseen. T-1000 seuraa sen. Siis tää on hirveän sekava elokuva. Siis tässä on koko ajan actionia, koko ajan räminää. Ne menee sen tehtaalle, niillä ei juuri mitään puheenvuoroa, ainakaan mitään kauhean merkityksellistä. Melinda Clarke, vittu. Mä tykkäsin sitä Game of Thronesissa, se sopii siihen rooliin, mutta niinku, I'm very sorry, se ei sovi niinku Sarah Connorin rooliin tässä elokuvassa. Ei todellakaan. Se niinku väärä kästäys, niin ihan mun mielestä. Niin kuin, siis sillä ei ole tämmöistä tarvittavaa, niin uskottavaa karismaa kyllä tähän rooliin. Niin kuin, ei sitten yhtään kyllä. Ja, no mä en edes vittu Jay Cornissa vitti sanoa mitään. Vittu, tää jätkä näyttelee siltä. Siis se on ihan yhtä hyvä näyttelijä kuin mä varmaan. Niin kuin, vittu, mä oon vittu Kyle Reese. Tulin tulevaisuudesta ja Sarah Connor, olen aina rakastanut sinua. Niin kuin, siis se näyttää siltä, se näyttelee. Koko ajan näyttää siltä se niin kuin oikein, se on niin kuin opettellut
niinku hyvin vuorosanat tällä ja sitten mä okei, siis I'm sorry, sulla vaan ei ole sitä, että niinku sä olisit uskottava niinku tässä roolissa, että mitään missä mä oon tämän jätkän nähnyt, niin se on semmoinen niin amatööritaso, se kesäteatteritason näyttelijä niin kuin parhaimmillaan. Niin kuin vittu. Ja niin kuin kaikki kunnioitus kesäteatterin näyttelijöille. Mä veikkaan, että useimmassa on kyllä parempia näyttelijöitä kuin siellä. Mutta jostain syystä tämä mies oli tähän aikaan, se oli niin kuin hot item. Niin kuin, joo. Mutta siis niin kuin tämä menee hullumaksi koko ajan. Siis ne niin kuin houkuttelee tämän T1000 niiden perään semmoisen teollisuuslaitokseen. Ja sitten siellä tulee toimintakohtaus ja se houkuttelee semmoiseen niin kuin kammioon ja se ampuu Sarah Connor siihen kattoon ja siellä on vittumoinen happo niin kuin alla siellä katolla ja tällä ja sieltä happoa valuu T-tonnin päälle, että se syöpyy tällä. Okei, vittu, mä en tiedä miten nämä on niin kuin järjestänyt tämän asian. Okei, olkoonkin niin, että se selitetään, että okei, tämä Terminator on 70-luvulla tullut mun suojeliksi tämän Sarah Connorin. Eli niillä on ollut kyllä aikaa valmistautua nimenomaan tätä iltaa varten kyllä. Todellakin, että ne on kerennyt tekemään nämä ansat ja tällä ja valmistautua ja varmaan miettii ihan kaikkea, mitä siinä voisi tapahtua, mutta se pointti, mutta niin siis tässä oli vielä sekin, että se T-tonnikin on ilmeisesti ollut 70-luvulta, että niin kuin, mitä vittua se on, mä en niin kuin tajua, mitä se T-1000 on tehnyt, niin kuin, mitä, 15 vuotta siellä 13 vuotta pyörinyt jossain. Että ilmeisesti tämä oli niin kuin toinen kerta, kun ne kohtasivat sen T-1000 sitten tämä Kylereisen saapuminen. En mä tiedä. Ja siis niin kuin, hei Hollywood, älkää ottako tästä niin kuin mitään noutteja, että älkää alkaako tekee mitään prekulia. Ei mua niin paljon kiinnosta tätä. Mua ei kiinnosta nähdä, että mitä ne teki. Itse asiassa kyllä vähän kiinnostaa tehdä Terminator 70-luvulla, että se suojelee Sarah Connoria ja sitten let's go to that bar now. I need for my daughter, I need you push you close, I need motorcycle. Ne, vittu se on parempi elokuva kuin tää. Joku Konna ja Koukko tyylinen takaa jo sinne. No, joo. Mutta tämä menee taas hullummaksi tässä. Eli käy ilmi, että se sama tehdashalli, hylätty tehdashalli, missä oli happoansa, niin Sarah Connor ja T800 Arska, niin ne onkin rakentanut siellä niin kuin omaa aikakonetta, koska Sarah Connor haluaa matkustaa vuoteen 1996 tulevaisuuteen, että ne voi pysäyttää Cyberdyne-systeemi. Mä en tiedä, miksi se tarvitsisi tätä aikakonetta niin kuin, tehdäkseen niin. Eikö se voisi mennä vaan, niin kuin, tiedätkö, eikö se niin kuin, auttaisi jo se, että ne niin kuin, tuho se alkuperäinen Terminator on tuhottu jo. Ne tarvii sen Terminatorin ruumiinkin, siis se vittu CGI-nuorennettu Terminator ruumiin, sitä varten, että ne otti sen chipin sieltä päästä, että ne voi kytkeä sen aikaisiin tietokoneisiin. Miten se toi? Mä en tiedä. Okei, mä oletan näin, että tää T800, se tietää ihan kaiken. Muutenkin tämä Schwarzeneggerin rooli tässä, se on pelkästään niin kuin heittää irtovitsejä ja sitten olla semmoinen ekspositiokone. Niin kuin se selittää koko ajan, mitä ollaan tekemässä ja miten tapahtuu näin. Mutta niin kuin pointti oli siinä, että jos ne olisi tuhonnut vaan kokonaan sen alkuperäisen Terminaattorin, niin eikö silloin olisi kaikki maailma ollut pelastettu? Cyberdyne ei saisi sitä chippiä. Niin kuin. Tässä on heti hirveä paradoksi. Vittu, mä en vittu kestä näitä elokuvia. No, sitten ne on tosiaan keksinyt oman aikakoneen, mutta sitten Jay Courtney saa yhtäkkiä vittu tämmöisen aivovitu sähköiskun päähän. Ei jumalauta, nyt mä muistan. Kato, mä saan koko ajan niinku uusia muistoja. Mä saan uusia muistoja lapsuudesta, mitä mulla ei ollut. Että tavallaan niinku aika jatkuu, niinku alkaa mureneen pikkuhiljaa. Tää on just tämmöistä vittu diipadaapaa, että kun käsikirjoittajat on vetänyt perseestään tämmöisiä niinku tekstejä, ne voi niinku paikata niinku näitä tarinan niinku vitu heikkoja kohtia tai suoranaisia niinku, tiedätkö, niinku ammottavia niinku luolan aukkoja tällainen. Niin siis, okei, tässä on semmoinen, että mä oikein kirjoitin sen ylös tähän, että Schwarzeneggerin Terminator sanoo, että hei hetkinen, että nämä lapsuuden muistot, mitä sulla ei pitäisi olla, niin ne tulee sieltä toisesta ulottuvuudesta, koska silloin kun sä menit siihen aikakoneeseen, sä astuit Nexus Point in Time. Joka on niin kuin ilmeisesti paitsi aikamatkustuksen kannalta tärkeä, mutta myös ulottuvuuksien niin kuin rinnastuksien kanssa tärkeä. Jotain paskaa se selittää, että joo, samaan aikaan joku toinenkin
oliko se jotain silloin, että toinenkin on siirtynyt, niin sen takia se saa toisesta ulottuvuudesta näitä muistoja. Okei, se pointti on siinä, että se saa muistoja lapsuudesta, että joku nainen niin kuin tekee näin, että mikä se oli se, että piirtokämmenet, mene suoraan eteenpäin, mene vain suoraan eteenpäin tällä ja hoe itsellesi sitä, että Genesis on Skynet tai jotain. Tää on niinku täyttä paska, täyttä hevon paska, tää on fanfictioni. Innokkaat killit on keksitty. Saadaan 150 miljoonaa dollaria, saadaan omaan Terminator-elokuvaan. Tästä tulee parasta paskaa ikin. Niin tää on sen tyylinen elokuva, saatana. Joo vittu, niin kato ne uudet muistot tämän vitun jäikornion päässä, niin ne sanoo, että ei mennäkään vuoteen 1997. Voi olla, että mä muistan päivän väärin, mutta ei se nyt ole varmaan pointti siinä. Vaan meidän pitää mennä vuoteen 2017. Voi olla, että muistin nyt vuoden väärin. Mutta pointti on se, että niinku reilusti enemmän tulevaisuuteen vielä, koska Genesis on Skynet. Ja mitä tää tarkoittaa? Ai saatana. Sitten tosiaan tää Schwarzeneggerin Terminatori selitti tämän Nexus Point in Time jutun. Ja sitten Sarah Connor on heti sieltä, ei vitsi, vitussa ei varmaan mennä sinne, mutta sitten hetken aikaa sanotaan, että jaa no okei, tossa on kyllä pointti, että meillä on vaan yksi shot tämän aikasiirtymisen kanssa ja me mennään nyt sitten ajassa eteenpäin vuoteen 2017. Ja se sanoo Arskalle, että okei, no mä en pysty, Arska sanoo, että mä pystyn tulemaan teidän mukaan, että tää ei niinku riitä niinku mulle, kun mä oon kone, jotain tämmöistä. Ja sitten no, mutta mä tuun niinku sit, että mä odottelen teitä siinä sitten, että mä kulutan aikaa tässä. Niin mä haluaisin nähdä, että mitä Terminator tekee siis tää niinku, silloin kun se suorittaa tämmöistä 40 vuoden tehtävää niin suurin piirtein. Mitä se tekee niin sieltä? Kai se vaan menee, se vuokraa jostain, se varmaan hommaa jonkun hanttihomman, tiedätkö itselleen ja käy töissä, saa vähän rahaa ja sitten päivällä tulee kotiin. Sitten se niin istuu siinä vaan niin kuin, penkillä niin kuin, koko illan ja yön sitten ja sitten täytyy lähteä töihin ja sitten se menee töissä ja tekee rinse and repeat. Ja varmaan niin sitten viikonloppuisin käy ostamaan aseita jostain, säästää rahaa, että saa aseita ja käy pöllimässä aseita. Että se voi varustaa ne hirveät arsenat, mitkä myöhemmin tulee. Joo, ne menee sitten vuoteen 2017 ja siellä sitten, ei vittu tyhmin juttu, ne poliisit pidättää ne, kun ne siirtyi keskelle autotietä. Ja sitten kytät on sieltä, hei hetkinen, nämä on ne samat tyypit, mitkä vuonna 1984 oli siellä valvontakameroissa siellä supermarketissa, kun 20 tuli. Ja J.K. Simmons on toinen niistä kytistä, sinä säästit henkeni. Ja se on semmoinen UFO-huurupää-äijä siinä. Ja tässä käydään ensimmäisen 40 minuutin aikana kaikki best of Terminator-troopit läpi. Mikä oli parasta Terminator 2? Mikä oli parasta Terminator 1? Just tämmönen menneisyyden tapahtuma, mikä toistuu tällä. On kyttä, joka on tämmönen skeptinen, on epäluuloja tällä. Ja jopa repliikkejä myöten, että come with me if you want to live. On T-1000, on takaa-ajo, on näitä, tiedätkö, sen T-1000 palanen irtoa ja sitten se sulautuu siihen kiinni. Siis tässä ei mitään omaa. Niin kuin sanottu, tää on fanfictionia koko ajan, saatanan filmi, eli lopeta vittuilu saata. Niin. No mutta ne menee sinne 2017 vuoteen ja voi, mitä tapahtuukaan siellä. Jumalauta, John Connori on siellä, mitä vittua, ja siis tulevaisuuden John Connori. John Connor on tullut ajassa taaksepäin tähän vuoteen 2017, mutta Terminaattori haistii, että tässä on jotain mätää Tanskan maalla ja saapuu samalla sinne sairaalaan ja alkaakin ammuskeleen sitä sitten ja käykin ilmi, että jumalauta, tää on tämmönen Skynet superterminaattorit. John Connor, eli just ennen kuin tämä J. Courtney Kyleri, niin se lähti siihen alussa sinne aikamatkalle ja se näki, että joku hyökkäsi sen John Connorin kimppuun ja se olikin semmoinen niin kuin Skynet, tiedätkö, itse Skynet oli yksi niistä ihmissotilaista ja se injektoi sen kurkkuun semmoista niin kuin Skynet, jotain Skynet nanopaskaa, että siitä jotenkin tulee tämmöinen, niin kuin, tiedätkö, ihmisen ja tiedätkö, T-1000 sekoitus, niin kun, siis käytännössä niin kun, olio, mikä voi tehdä
aivan mitä vaan. Se pystyy niinku sulautumaan niinku, seinien läpi. Se pystyy sulautumaan Terminaattorin läpi. Se pystyy kontrolloimaan kaikkia laitteita. Siis niinku ihan täysin ylivertainen tuhokone. Miksi ne tarvii tulla niinku 2017 vuoteen? No sen takia, että se on se Genesis-niminen vittu huippuäppi, niin kuin vittu mäkin olisin tässä, jumalauta, on puoli vuotta sitten on ilmoitettu, että nyt tulee vittu Androidin, tulee Genesis, jumalauta, mä odotan oikein lasken päiviä, että koska se tulee aktiiveksi, tämä on niin vittu hyvä mobiilisovellus, se on paitsi mobiilisovellus, mutta se on enemmän, ne tietää sanoa nämä tyypit, että niin kuin, siis jonkin sortin käyttöliittymä, mitä kaikki odottaa aivan munapystyssä, tämä on niin kuin iso juttu ikinä, ja se on itse asiassa Skynettia, kun se pääsee näihin älylaitteihin, niin sitten se niinku ilmeisesti monistaa itseensä siitä, ja se tulee itsetietoiseksi. Ja tämä sama vitu mobiilisovellus on ilmeisesti kytketty myös niinku puolustusvoimien niinku laitteisiin kaikkiin, koska joku kysyy oikeasti uutisesta, onkohan se viisasta asentaa tätä niinku Genesystä näihin hävittäjiin ja ohjusjärjestelmiin. Ja sitä ei edes julkaistu vielä. Niinku, mieti sitä, niinku, montakohan näitä vitu IT-projekteja, kun ne julkaistaan, niin moniko niistä on ihan vitusti täynnä bugeja. Niin. Ja siis minkä takia John Connor tulee vuoteen 2017 tekemään sitä, niin eikö se voi, se voisi siirtyä ajassa periaatteessa ihan mihin tahansa. Kannattaisiko se mennä vaikka vittu keskiajalle? Siis kukaan ei todellakaan estäisi sitä. Se olisi vittu king, se olisi vittu wizard of the world. Tiedätkö? Se olisi niin massiivisen ylivertainen niin kuin olio. Se pystyisi hallitsemaan suverenisti ihan koko maailmaa. Tiedätkö? Ja alkaa siellä kouluttaa näitä talonpoikia. No niin, aletaan rakentaa tämmöisiä terminaattoreita siellä. Tai vittu villiin länteen. Tai vaikka Hitlerin natsi-Saksaan. Tämä on niin skifitrooppi kyllä, mutta niin kuin, sielläkin se voisi niin kuin, Hitlerin aikaa ja sitten niin kuin vaikka 1935 vuoteen ja sitten se voisi niin kuin muuttua Hitlerin näköiseksi ja sitten okei, vittu mulla on tämmöinen kristallipallo ja täällä ohjeet, miten tehdään näitä ydinpommeja ja terminaattorit. Kukaan ei pystyisi vastustamaan sitä, niin kuin, siis, kun se vähän niin kuin ovelammin pelaa tätä peliä, eikä niin kuin, siis vittu, joo, siis mä en sitä selittänyt, mutta Jason Clarke näyttelee tätä John Connoria tässä ja siis sen ei tarvitsisi tehdä mitään. Skynetin ei tarvitsisi tehdä tässä elokuvassa yhtään mitään täällä vuodessa 2017. Sen ei tarvitsisi tulla sinne sairaalaan. Se olisi vaan silloin, että okei, that's kind of interesting, että hei, mun mutsi ja sitten toi Kylereese, niin en siirty menneisyydestä tähän aikaan. Okei, pretty interesting. Me ollaan just nyt lanseeraamassa tää Skynet-homma, niin homma taas kuulee niin ekstra turvavartioinnit tänne ja vitusti aseita, tiedätkö, että jos ne vaan niin jotenkin saa, jos ei ne saa tai siis niin jos ne jotenkin saa selville tämän mun juonen, mutta siis katso, ei ne ole saanut välttämättä selville sitä, ellei se itse menisi niin selittää sitä, ja se selittää monta kertaa koko ajan sitä, että mitä tulee tapahtumaan, mitä hän meinaa tehdä vittu ei sä tarvitse puhua mitään, niin kuin, play it cool, niin kuin, tiedätkö, on siellä vaan, niin kuin, ne ei olisi edes ikinä tajunnut, että Skynet on niin kuin siinä ajassa. Niin kuin tämmöisenä ihmisrobottina. Niin kuin, vittu. No joo, tuli se toimintakohtaus sitten kyllä jo, ja tää saakeli ammutaan se John Connor-robotti siinä, ja sitten käy ilmi, että joo, Arska on vähän hommannut aseita, niin se San Franciscon ei yhtään niin kuin huomiota herättävällä paikalla. Siellä San Franciscon siellä sillan vieressä on hirveä bunkkeri, ihan täynnä aseita siellä. Ne menee lataille aseita sinne sitten ja valmistautuu hyökkäämään sitten tänne Genesis-appin valmistajan luokse, joka muuten on tietysti Cyberdyne Systems. Ja siellä on vähän tämmöinen fanfiction kunnianosoitus siinä, että siellä Miles Dysonin poika on sitten se, joka johtaa tätä Genesis-juttua. Totta kai se on just se, ei voi olla ketään muita. Ja sen lisäksi, että niillä on se vittun mobiiliäppi, niin mä veikkaisin, että se niin osakkeenomistajat siinä firmassa olisi paljon kiinnostunut niin, että niihin materiaaleihin, mitä siellä on, niin, siellä on sellaisia altaita, missä niin kuin, ilmeisesti kehitellään T-1000, se on se muotoja muuttavia niin kuin, ihmishahmoja nousee sieltä niin kuin, silikoni liquid massasta. Niin kuin. Siis toi olisi niin kuin amazing. Mä olisin näkin, että wow, että hei, tästä tulee vielä niin kuin, juttu. Tää on varmaan ihan jees tää niin kuin meidän appis, mutta niin kuin, tää on niin kuin se. Tämä on niin kuin se juttu, mikä tulevaisuudesta kiinnostaa kyllä, mikä tulee myymään ihan sikan.
Ja sitten mua ärsyttää, että onko se 2 vai 3 kertaa tässä Schwarzenegger tekee sen saman hymyjutun, mitä se tekee siinä Terminator 2. poistetuissa kohta se irvistää. Niin tässä se on niinku heti alussa, nice to meet you, Kyle Reese. Sitten se, oliko se siellä tuossa, kun se aseita kasas tällä, niin se irvisti taas niin kuin tuossa Terminator 2. Ja sitten se paskin kohtaus ikinä tulee kohta. Mutta sitä ennen täytyy selittää se, että totta kai Skynet seuraa niitä joka paikkaan sitten ja löytää myös sinne asevarjastolle. Tulee iso ammuskelukohtaus siinä ja sitten bussilla ajetaan sinne Golden Gate Bridgeille San Francisco se silta näin. Se on ihan selvästi studiossa tehty. Se on niin kuin ehkä filmin heikoin kohtaus. No okei, sanotaan, tässä on 2 tosi heikkoa toimintakohtaa. Tai siis niin kuin ruman näköistä, paskan näköistä kohtausta. Tämä on ensimmäinen niistä tosi paskan näköinen kohtaus, että joo, se bussi lentää sillä hidastettuna, kun se räjähtää niin ympäri ämpäri tällä ja ne pidätetään sitten taas. Niin poliisit pidättää ne siellä sillalla ja sitten tulee se, mä en niinku tajua, edes tässä elokuvassa, edes tähän elokuvaan ei sovi tämä kohtaus. Siis toi on 8 sekuntia. 8 sekuntia, eikö ne siellä kun ne käy niitä yleisönäytöksiä läpi, niin eikö kukaan niistä sanonut siellä, että hei vittu, ottakaa toi pois. Toi ei sovi tähän vittu, tää bad boys. Ja sitten ne hymyilee ja sitten se on ihan eri elokuvasta. Ihan tulee mieleen joku, tiiäksä, mä voisin ymmärtää jossain Bad Boys elokuvassa olisi tommonen. Ja siinäkin se olisi paska, mutta tossa tässä siis oikein paistaa silmään saatana, kun kipeä peukalo. Paskassa oleva peukalo, joka on revitty perseestä ulos. Miksi? Bad boys. Kun tää elokuva ei muualla tee mitään tommosta, niin toi on semmoinen kummallinen poikkeus, niin se on vaan pistää raapiin päätä. Miksi? En mä tiedä. Niin, sitten ne viedään poliisilaitokselle, missä tuli tää Bad Boys-kohtaus, ja niitä kuulustellaan siellä, ja jälleen kerran tää Skynet-robotti, niin se hyökkää sinne ja tappaa poliiseja. Eli samalla lailla kuin siis aikaisemmissa Terminator-elokuvissa pitää olla tämmöinen kohtaus. Joskin täytyy sanoa, että tässä elokuvassa, siis tässä on tosi minimiväkivallalla tehty kaikki kyllä. Että mä en tiedä, oliko tämä R-rated elokuva edes. PG-13 tason kyllä ihan lällymeininkiä kyllä on tämä filmi täynnä kyllä. Mutta se tosiaan Skynetti hyökkää sinne. Jälleen kerran, jos ei olisi tullut sinne, en mä usko, että ne olisi päässyt sieltä iltaan mennessä ulos. Siis se on aika, no okei, Terminator olisi varmaan pelastanut ne, mutta tässä vaiheessa ei niillä ole mitään tietoa siitä, että Skynet, että se on nopeuttanut sitä käynnistystahtia siellä. Niin olisi vaan antanut olla, että hei, pitäkää ne siellä. Ja sitten lisännyt vaan vartiointia sinne, tiedätkö, Skynetiin. Tai tänne Cyberdyne-systeemeihin, niin se olisi varmaan ollut paljon viisaampi strategia, mutta koska tämä on tämmöinen paska toimintaelokuva, niin näin siinä käy. No, niin, tässä tuli tämä toinen typerä kohtaus, tämä helikopteri takaa-ajo, että totta kai siellä poliisiaseman katolla on helikopteri käynnissä, siellä ne pakenee helikopterilla, Skynettikin pöllii toisen helikopterin, lähtee niiden perään, tulee semmoinen niin feikin näköinen tämmöinen green screen hurjastulta, helikopterit pyörää siellä pilvenpiirteen välissä ja puolet kaupungista varmaan räjähtää tällä, mutta piste in päällä tässä kohtauksessa on se Arnoldi, I'll be back. Ja se hyppää sieltä helikopterista pää edellä ja liitää kuin Superman päin sitä Skynetin helikopteria. Siis mistä lähtien Terminator on tämmöinen lentokone tai tämmöinen aerodynaaminen, mutta oliko tämä siisti juttu? Siis mulla meni oikein kylmän väreitä, että herra jumala, tää on myötähäpeitä. Tää on niin vitun cringe herättävä kohtaus kyllä. Ja no se helikopteri tippuu ja nämä saa sitten vielä yhden mahdollisuuden. Itse asiassa tässä vaiheessa nyt mä en muista mitä tässä tapahtuu. Mutta pointti on siinä, että lopulta ne hyökkää sitten tänne Skynetin sinne toimistoon ja siellähän tulee sitten suuri taistelu sitten täällä Cyberdyne-systeemillä. Ollaan siinä reaktori, tai mikä se semmoinen, tiedätkö, keskusyksikkö on siellä, ja T-1000 tulee siellä välissä yrittää estää niitä. Ne pistää niitä pommeja sinne ja yrittää räjähtää koko paska hevon vittuun. Niin
Siinä on just hyvin niin kuin tämmöinen tyypillinen, tämän tyylinen loppu tällä. Mutta täytyy sanoa, että se oli hieno. Se on hieno design siinä, niin kuin se CPU-kammio vai mikä tämä on, missä on just näitä tämmöisiä T1000-altaita sitten, missä niinku näitä menee tämmöistä liquid metallin. Se oli ihan hienon näköinen kyllä, mutta niinku siis... Ja se oli hienon näköinen, kun se hidastettuna toi T1000 menee niinku... Se muuttuu siksi pölyksi ja sitten se menee niinku hidastettuna sen Terminatorin läpi. Niinku, siis joo, totta kai se on CG:n tehty, mutta niinku, täytyy sanoa, että siis sitä on varmaan tosi paljon vaivaa nähty siihen kuvaan kyllä ja testailua on jouduttu tekemään. Niin, siis täytyy sanoa, että CGI on tässä niinku, aika onnistunutta kyllä. Mä en tarkoita näitä studiokuvia. Se on just niin se Golden Gate Bridge ja sitten niinku se... Oliko se helikopterijuttu ja oliko siellä vielä joku muu kohtaus, niin ne niinku oikein paistoi silmään, että jaha, tää on studiossa kuvattu, että niinku, joo, paskan näköistä. Ja niinku, jotkut niistä räjähdyksistä on niin selvästi CGI-llä tehty, mutta niinku, pääasiassa niinku, nämä itse CGI niinku, muodon muutokset ja nämä robotit on ihan hyvän näköisiä. Niin ja varsinkin tämä endoskeleton, tiedätkö, luuranko, se on tehty CGI-nä ja on niinku semmoinen, mikä näyttää tosi hyvältä kyllä ja uhkaavalta kyllä. Joo. No, sitten siinä vielä tulee niin tämä loppuhuipennus, niin joo, ne menee yhdessä siihen koneeseen T800 ja sitten tämä Skynet-kone, niin se joku magneetti vetää niitä ja sitten se räjäyttää sen, niin budum, koko laite räjähtää. Sieltä Schwarzeneggeri lentää suoraan sitten sen T1000 mömmö altaaseen ja sitten luulee, että Schwarzenegger on kuollut, mutta tuleekin oveen tömisytetään, noin pelästyy sitten Sarah Connor ja Kyle Reese, että ei vitsi, se on vieläkin elossa. Mutta sitten bam, ovi aukeaa ja sieltä tuleekin Schwarzenegger, hey, nice to meet you. Ja se on sillä lailla, sen käsi, mikä meni paskaksi, niin se on muuttunut tämmöiseksi liquid-käseksi. Ja sitten se sanoo, että I have been upgraded, yeah. Siis... Se on voinut olla ihan hyvä hetki, tiiäksä, että kuten aina Terminator-elokuvissa, Terminator uhrautuu, tai ainakin kakkosessa se uhrautuu siinä, niin se olisi ollut ihan hieno semmoinen uudelleen lämmitelty se hetki, mutta ei, I have been upgraded, niin se tuli. Ja sitten lopussa vielä se vittu myötähäpeetä, siis tää näyttelyn vittu oikein niinku teräs vittu titaani, Jai Courtney menee niinku puhuun nuoremmalle itselle siellä maatilalla ja sanoi, että muistahan sitten, että mene suoraan aina, että ei kun Sarah Connor opetti sen siellä, kun se teet, joo vittu se oli paskakohta. Koko ajan tulee mieleen kaikkea paska. Mä oon varmaan unohtanut puolet näistä paskoista kohtauksista. Kun ne on siellä poliisiasemalla, niin Sarah Connor näkee sen nuoren Kyle Reese. Mene suoraan eteenpäin ja piirtää siihen kämmeneen sen suoran viivan näin. Niin, mutta sitten se toitottaa itselle siellä nuorta. Tämä saattaa kuulostaa, että vähän tyhmältä, mutta toistele itsellesi tätä, että niin kuin Skynet, että Genesis on Skynet, ja näin. Mutta eikö siis Genesis olisi kuitenkin niin kuin nyt peruutettu, että periaatteessa menneisyys olisi vaihdettu, että niin. En mä tiedä. Ja siis tässä on isoja aukkoja, että tästähän vissiin piti tulla niinku jatkoa sitten tälle jatkumolle. Eli vittu Terminator franchise on niinku rebootattu, nyt sitten niinku toista kertaa rebootataan tässä, yritetään rebootata. Ensimmäinen on Genesis, ensimmäinen on toi Salvation. Se piti olla trilogia, ei onnistunut. Tämä piti olla vissiin trilogia kanssa, tämä Genesis, että niin olisi jatkunut, koska tässä jää paljon niin kuin auki, että okei, kuka lähetti esimerkiksi tämän Schwarzenegger-Terminatorin sen 70-luvulle? Kuka lähetti sen T-tonnin 70-luvulla? Että niin kuin, mitä tässä tapahtui? Mä en muista, kuinka hyvin se tässä selittettiin, vai jätettiinkö se tahalteen tässä auki, mutta niin kuin, mä veikkaan, että ei kässärin kirjoittaa, että ei ne ole mitään tommosia miettiä, ne on vaan ajateltu, että hei, come on, tää on siistiä, come on, let's do this, tää on siistiä, it's cool, tehdään tämmönen juttu, tämmönen pitää olla, me halutaan tehdä tää ja tää. Missään ei mitään järkeä. Vittu, tää on vittu sekava elokuva kyllä. Kaikin puolin kyllä. Mutta niin kuin täytyy sanoa, kaikissa sekopäydessään tää on aika viihdyttävä elokuva. Että niin kuin, tän jaksaa katsella. Mä monta kertaa siis naureskelin ja pudistelin päätä, kun mä katsoin, että ei juman kautta, tää on niin kuin
mestariteos siinä, niinku, että kuinka se niinku, periaatteessa raiskaa tämän niinku, Terminator tämmöisen franchisen ja jatkumon kyllä. Ja siis niin kuin mä kattelin vielä nämä extrat tässä, siellä oli jotain 3 dokumenttia, kun tässä oli. Ja sitten nämä elokuvan tekijät, niin ei ne, siis kukaan kun ne selittää tuossa extroilla mitään tuottajat ja ohjaajat, niin kuin, siis kellään ei ole mitään ironiaa missään. Niin kuin, ne on varmaan ihan aidosti ollut sitä mieltä, että niin kuin, vittu, tästä tulee ihan vitun kova leffa kyllä. Ja sitten varmaan kun se on tullut valmista, ui, tää on kyllä mestariteos, tää on ihan vitun hyvä, tässä on kaikkea. Mutta niin kuin sä siis hirveä sillisalaattia, täynnä kaikkea kummallista ja saa kyllä niin kuin rapsutteleen päätä, niin tää on samalla tavalla kyllä niin kuin mahtavaa paskaa, kuten esimerkiksi Moonfall-elokuva kyllä, että mä oon vielä pitänyt tänne. Nämä 2 kyllä sopii, ja Tom Cruisen Muumio kanssa sopii kyllä tähän. Niin kuin hauskat, tyhmät paskat, ison budjetin paskat kyllä. Ja budjetista vielä sen verran, tosiaan 55 miljoonaa budjettia ja vaikea kyllä uskoa, että niin ne studiokohtaukset, oliko tämä muuten, tämä taisi olla New Orleansissa kokonaan kuvattu, nyt kun muistelen näitä ekstroja. Niin pointti oli siinä, että jotenkin vähän kummallista, että se on ollut niin kallis elokuva. No okei, no CGI oli hyvin ja hienosti suunniteltuja kyllä, että niin, vielä tähän aikaan vielä CGI näytti hyvältä kyllä, mutta niin kuin, joo. Box Office oli $440 miljoonaa, eli voisi kuvitella, että tämä on tuottanut voittoa, mutta ilmeisesti oli joku 100 miltsiä käytetty markkinointikampanjaa, niin täällä olisi pitänyt ansaita se vähintään joku 450 miljoonaa, että se olisi tullut omille. Että kyllä vähän tappiolle jäi sitten ja huonot arvostelut sai ihan kauhean ilman syyttä kyllä. Ja tämä niin kuin tehokkaasti heikko taloudellinen menestys ja huono vastaanotto, niin oli kyllä ihan omiaan sille, että tälle ei enää jatkoa tehty kyllä. Ja Melinda Clarkekin sanoi, huomasin tuossa kun lueskelin, niin oli sanonut, että hän oli helpottunut siitä, että oli ilmeisesti tehnyt sopimuksen, että tehdään 3 elokuvaa, ettei tullut, että hänellä ei ollut yhtään kivaa niin kuin tehdä tätä ja kaikilla oli vähän niin kuin kurjaa tehdä sitä ja varsinkin ilmeisesti ohjaaja kävi sääliksi, että se oikeasti niin kuin satsasi tosi paljon tähän, odotti, että tämä on niin kovaa paskaa, että se pääsee niin kuin King of the Worldiksi, mutta ei sitten ihan ollutkaan, että tämä tarina jäi tähän ja ehkä ihan hyvä niin kyllä, mutta kyllä mä sillä voin suosittelen, että niin kun vaikka otatte kaveriporukalla kaljaa, niin joku illanvietto, niin kyllä se on varmaan ihan hyvä semmoinen. Pistää siihen taustalle pyöriin, ettei se kun vaan ihmettelette kaikkea sekopäistä, mitä siinä tapahtuu, niin se on siinä mielessä tosi viihdyttävä filmi. Kyllä mä täytyy sanoa, että siis ihan saman tasoisia, että mä en muista nyt tätä videoa kuvatessa, että mitä mä tolle annoin sinne, mutta kyllä helposti 3 tähteä annan kyllä siis semmoinen, mutta niin kuin, jos odotat oikeasti hyvää elokuvaa, Terminator-aiheesta elokuvaa, niin tämä ei ole varmastikaan sinun valintasi kyllä. Niin. Siellä joku katsoja valitti, että miksi ne paskasaavia, että se on monta hyvää lahjoitusleffaa saanut siihen, että mikä sun pitäisi katsoa, mitä olet itse sanonut, että ette ole kattonut edes. Niin mä ajattelin, että jos teitä kiinnostaa, pistäkää kommenttia, niin mä voisin tästä puhua, tästä leffasta, jonka katselin ihan vähän aika sitten nyt ensimmäistä kertaa tältä 4K Ultra HD:sta, eli Arabian Lawrence. Eli pitäisikö mun sitten tehdä tämmönen NS-laatuleffa-video sitten? Pistä kommentteihin ja katsotaan sitten seuraavassa videossa. Moro!